Mitä jos koko startup-tiimisi mahtuisi läppäriisi, eikä koskaan pyytäisi kahvitaukoa? Hei perustajat! Kuvitelkaa, että voitte rakentaa yrityksenne ilman, että tarvitsette fyysistä toimistoa tai edes perinteistä tiimiä. Tiesittekö, että nykyään ei tarvita jättimäistä toimistoa täynnä työntekijöitä pyörittämään menestyvää startupia? Teknologian ansiosta voit rakentaa tehokkaan tiimin, joka toimii täysin digitaalisesti, missä ja milloin tahansa. Kuvittele, että sinulla on salainen joukko digitaalisia apulaisia, tekoälyagentteja, jotka hoitavat sisältösi, asiakasvastaukset, jopa postausten aikataulutuksen, samalla kun sinä keskityt isoihin juttuihin. Nämä agentit eivät koskaan väsy, eivätkä ne unohda tehtäviään. Mitä siis on tekoälyagentti? Se on enemmän kuin pelkkä botti, se on älykäs, oppiva ja mukautuva apuri, joka kasvaa yrityksesi mukana. Ajattele sitä superluotettavana, näkymättömänä työkaverina, joka ei koskaan pidä vapaapäivää. Se on aina valmiina auttamaan, oli yö tai päivä. Ne voivat kirjoittaa, jutella, ideoida, periaatteessa tehdä ne hommat, joita kukaan ei halua. Voit antaa niille tylsimmätkin rutiinit, ja ne hoitavat ne väsymättä. Mutta eikö ChatGPT riitä? Moni ajattelee, että yksi tekoälytyökalu ratkaisee kaiken. Ei ihan. Se on kuin palkkaisi harjoittelijan ilman minkäänlaisia ohjeita. Ilman selkeitä ohjeita ja brändin ääntä, tulokset jäävät keskinkertaisiksi. Haluat, että tekoälysi kuulostaa sinulta, eikö? Tässä on juju. Kun rakennat oman AI-tiimisi, voit opettaa sille juuri sinun tyylisi ja arvosi. Ensimmäinen vaihe. Kerää esimerkkejä parhaista julkaisuistasi. Valitse ne, jotka ovat saaneet eniten huomiota ja kuvastavat brändiäsi parhaiten. Toinen vaihe. Pyydä ChatGPT:tä kirjoittamaan sinulle brändiohje. Näin varmistat, että tekoäly ymmärtää, miten haluat viestiä. Kolmas vaihe. Hienosäädä tekoälysi tuon ohjeen mukaan, niin se osuu aina oikeaan sävyyn. Voit testata ja säätää, kunnes tulokset ovat juuri sellaisia kuin haluat. Nyt automatisoidaan N-Cars-N:llä, ei koodia, vain raahaa ja pudota. Automaatio tekee arjestasi helpompaa ja vapauttaa aikaa luovaan työhön. Yhdistä tekoälysi, aseta sisältövirrat ja kas näkymätön tiimisi työskentelee 24/7. Voit seurata tuloksia reaaliajassa ja tehdä muutoksia lennossa. Yhdistä Bufferin tai FeedHiven ja julkaisusi aikatauluttuvat itsestään. Näin varmistat, että sisältösi tavoittaa yleisönsä oikeaan aikaan. Tulos, enemmän sisältöä, vähemmän uupumusta ja paljon enemmän aikaa todella kasvattaa yritystäsi. Voit keskittyä kasvuun, innovointiin ja asiakkaisiin. Tekoäly hoitaa loput. Oletko valmis antamaan tekoälyn vapauttaa sinut kiirehommista? Tämä on mahdollisuutesi rakentaa tehokas moderni tiimi ilman rajoja. Time.fi. Aloita tänään, ja jos jumiudut, kysy vain. Tekoälytiimi odottaa, että pääsee auttamaan sinua menestymään.